Ootas, mä en muista enää yhtään. Kaikki on hävinnyt muistista. Kaikki hävinnyt muistista, kun oli niin leffaa toi viime matsi. Siinä oli 80 000 Ei pisteen se siis viime niin, ei matsissa. niin lähellä, mutta kumminkin kyllä... Nyt meidän pelillä on toinen mahdollisuus kääntää tää skripti ympäri tässä. Kummatkin holdaa ihan mukavasti toistaiseksi. Alertille 2% parempi äkki. Näyttää oikeastaan aivan samalta kuin viime matsi. Kyllä. Kyllä molemmilta pelolta näyttää tikkusen paremmalta tekemiseltä kuin viime matsissa niin tähän mennessä. Ai että Ama ottaa puolinaliin missin. No Ama löytää nyt missin tohon noin ja Alleri pääsee saman tien kasvattaa tuota pisteeroa ja löytää toisenkin missin tohon noin ja on kyllä tosi nopeasti tää kartta jo ohi. Nyt tulee kyllä kovaa koskorea Allerilta. Joo, nyt on nimittäin ehkä oikeesti tulossa aika hemmetin kova skore. Koska nyt on jo parempi skori kuin viime runilla. Nyt niinku oikeesti näyttää. FC-tääkö? Ei tää ukko voi ottaa FC tästä näin. Joku nyt suututti selvästi Allerin tohon viime matsiin, että ei niinku anna yhtään transia tästä. Suutui jo. Jatkaa vaan, ei pysähdy. Ja katot kaverin kursoria, tuo ei oo tärisö yhtään, ei oo niinku minkäännäköistä nervettämistä. Ja ottaa FC:n tosta noin. Ei mitään Semmonen. pressuree, 2 kertaa kovempi skore kuin Amalla. Herra jestas. Jos sanotaan, että Amanekapikki oli dominoiva, niin mikä tää sitten oli? Ei niinku jättänyt yhdessä, ei antanut sitä senttiäkään sitä siimaa. Joo ei. Tässä ei kyllä siimaa enää anneta tässä vaiheessa sitten. Ei kyllä enää tarvii. Nyt on